Jes. Kevyesti. Tää on nyt joku eri polku, mitä me ollaan Rassen kanssa menty. Oho. Yes! Yes, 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 yes! Rasselle on tullut seuraa näköjään tähän kilpailuun. Selvä. Nää on näitä kaupungin kierroksia, mitenkä nää... Joo. Sano mä hiihdän vapaalla, että mä en tosa perinteestä niin tiedä. Tossa oli joku ajanut pihalle. Tässäkin. Näissä aurinkoissa paikoissa huomaa, että alkaa pehmenee. Joo. Hienoo! Juu! Tää pyörä näyttää niinku tänne suuntaan. Niin. Joo. Monesko tää oli? Saadaan nyt kyllä Rasselle materiaalia. Joo. Sehän on päässyt ihan tähän niin kuin OTP-makuun. Joo. Joo. Tai sillain kuitenkin, ettei... Hiukka oikee. Yes. Jano sokeri. Niin on tällainen aina viikonloppu. On se vaan mestari sen ikke. Kiitos. Ei mitään, ei mitään. No,
Mä luulin, että oli rassimäärä, mutta mä tämmöinen kunnon hyökkäyksen. Joo. Asennetaan katto vähän ihmeellisesti. Mä ajattelinkin, että mitä se? Ja mä meinasin vetää siitä tuohon tarkoituksena, että mä vedän tähän reunaan ja OTP-vastaan. Sitten mä ajattelin, että ei vittu, ei se ollut rassi. Äkkiä, seis, seis, seis. No mutta hei hei! Ei, nyt se ei sitten tullu. Mikki on suunnitellut koko ajan, että se vetää OTP sitten kun sä tuut. Niin. Mä vedin pari kertaa nuriin. Katsotaan sitten kun akku loppuu, että mitenkä käy.